Toimii. Kiitos paljon tästä esittelystä ja ennen kaikkea kiitos yhdistykselle kutsusta pitämään tämän vuoden Mauno Koivisto-luento, jonka otsikkona on tosiaan mitä on historiallinen kriminologia ja esimerkki tutkimuksena on tämä pohjoismainen pitkän keston henkirikostutkimushanke. Ja tosiaan tämä on melko tämmöinen kapea spesialiteetti, tämä historiallinen kriminologia kriminologian alalla, johon tarkoitus on, tai sanotaanko jos opiskelijoita, niin osaamistavoitteena on tämmöinen yleiskuva tästä kentästä ja sen kentän tavoitteista ja piirteistä antaa ja sitten myöskin konkretisoida sitä tällä yhdellä tutkimuksella, joka vie sitten valtaosan tästä ajasta, mutta kuitenkin myös tämmöistä kentän yleiskuvaa myöskin. Ja toki toivon sitten, että syntyy myös keskustelua ja myöskin vaikka tässä nyt paneudun tähän historialliseen perspektiivin ja aika pitkälti menneisiin aikakausiin, niin myöskin, jos haluatte, niin voidaan keskustella myös nykykriminologiasta. Tässä on suurin piirtein nyt tämän luennon keskeiset niin kuin osa-alueet, mitkä yritän käydä läpi tämän luennon aikana. Siinä on oikeastaan niin kuin 6 väliotsikkoa. Ensinnäkin historiallisen kriminologian nousu, kriminologian piirissä muutama slaidi, muutama sana tästä, tutkimuskentän viriäminen ja tehostuminen ikään kuin viime vuosien aikana. Sitten historiallisen kriminologian 2 päätutkimusaluetta ihan lyhyesti käyn läpi. Olen itse ollut aktiivinen näillä molemmilla 2 päätutkimusalueella. Ja sitten sen jälkeen menen tähän rikollisuuden historian tutkimukseen ja käytän esimerkkinä tätä Historical Homicide Monitor-perspektiiviä, joka on tämmöinen menetelmällinen lähestymistapa tilanteisiin, jossa halutaan tutkia pitkällä aikavälillä väkivaltaa, erityisesti henkirikollisuutta, kuolemaan johtanutta väkivaltaa, taustatavoitteet ja tulokset. Ja jatkona tälle on sitten eritellyt myös näiden nopeiden henkirikospiikkien tutkimuksen, joka hyödyntää myös tätä uutta lähestymistapaa. Eli tavallaan tämä jakaantuu siihen, että on pitkän keston hitaampi iso muutostrendi, jossa vertaillaan 1600-lukua ja nykyhetkeä ja sitten vähän niin kuin zoomataan tuonne niin kuin lyhytkestoisempiin henkirikospiikkeihin ja mikä anti tällaisella Historical Homicide Monitor lähestymistavalla sitten on niiden tutkimuksessa. Ja sitten toiseksi viimeisenä metodologisia huomioita ja haasteita. Ja ihan lopuksi pohdiskelen lyhyesti tämän tyyppisen lähestymistavan suhdetta soveltavalle kriminologialle ja kriminaalipolitiikalle. Ihan viime vuosina tämä historiallinen kriminologia on Suomessa ollut tämmöinen nouseva tutkimusala. Toki sillä on hyvin pitkät perinteet Suomessa. Kaikkihan tuntee Heikki Ylikankaan klassiset tutkimukset, mutta ihan viime vuosina kuitenkin tämä kenttä on ikään kuin virinnyt uudella tavalla kriminologisen yhteisön piirissä täällä Suomessa ja myös kansainvälisesti. Ja mä kokosin tähän tämmöisen ikään kuin yhden slaidin kuvaamaan sitä aktiviteetin nousua tällä kentällä. Tuo Nordic Homicide in Deep Time on se, mitä käsittelen tässä luennossa, mutta paljon muutakin on tapahtunut. Eli Euroopan kriminologiyhdistys on perustanut erityisen tämmöisen pysyvän työryhmän tälle kentälle. Yhdysvaltain kriminologiyhdistys on perustanut erillisen pysyvän divisioonan käsittelemään historiallista kriminologiaa. Itse olen aloittanut alan koulutuksen Helsingin yliopistossa ja myös muissa yliopistoissa on tätä koskevia kursseja. Ihan uusi kansainvälinen brittitutkijoiden tekemä oppikirja on hiljattain ilmestynyt. Kriminologia-lehdessä on ollut teemanumero historiallisesta kriminologiasta. Toimittajat Katarina Parhi ja Miikka Vuorela. Vuorela on itse asiassa tämän vuoden keväällä julkaissut Historical Criminal Statistics-tietokannan, jota voin suositella kaikille, jotka tutkii pitkän keston rikollisuustrendejä. Ja ensi vuoden alussa aloittaa uusi kansainvälinen tieteenalan julkaisu, Journal of Historical Criminology. Joten me puhumme tässä tällaisesta niin kuin nousevasta kriminologian osa-alueesta tämä taustaksi. Tässä on vielä tämmöinen
kuva Miikka Vuorelan tästä Historical Criminal Statistics-tietokannasta, ja tosiaan voisi sitä suositella. Se kerää Pohjoismaiden virallistilasto-aikasarjat yhteen helposti käytettävään portaaliin, ja sisältää myös joitakin tällaisia ikään kuin prediktori- tai korrelaattisarjoja, bruttokansantuotetta ja alkoholin käytön tilastoja. Eli se on hyvä tämmöinen ikään kuin avoin tietokanta. On paljon helpompi käyttää sitä, kuin mennä vaikkapa johonkin eduskunnan kirjastoon etsimään paperitilastoja. Suomen kriminologisen yhdistyksen julkaisemassa Kriminologia-lehdessä on viime vuosina ilmestynyt paljon historiallisia artikkeleita. Tässä olen kerännyt 6 tällaista julkaisua, jotka huomaatte, että ne kattaa aika laajasti historiaa alkaen antiikista ja 1800-luvusta ja sitten vielä 1900-luvun historiasta useampia tällaisia historiallista kriminologiaa edustavia artikkeleita. Eli tämäkin pointtina, että löytyy tutkimusaktiivisuutta myös kotimaisesti tällä kentällä. Mennään aika nopeasti nämä 2 ensimmäistä kohtaa tässä läpi, ennen kuin mennään tuohon Historical Homicide Monitoriin. Historiallisen kriminologian kenttä on mielestäni helpointa ja parasta hahmottaa 2 pääosa-alueen kautta. Meillä on toisaalta rikollisuuden ja kontrollin historiallinen tutkimus, jossa tutkimuskohteena on itsessään siis se rikoskäyttäytyminen ja siihen kohdistuvat reaktiot. Pitkän keston kriminologiasta voidaan puhua silloin, kun vertailu ajanjakson kesto on hyvin pitkä, että ei ikään kuin fokusoida vaikkapa yhteen ajanjaksoon tai yhteen paikkaan, vaan haetaan vertailtavuutta, josta kohta sitten enemmän. Ja sitäkin korostan, että tähän alakenttään kuuluu kontrollin, rangaistusten, hoidon ja kriminaalipolitiikan historian tutkimus. Korostan sitä siksi, että tässä Historical Homicide Monitor-perspektiivissä on kysymys rikoskäyttäytymisen, rikollisuuden tutkimuksesta, ei niinkään tämän kontrollin tutkimuksesta. Ja sekin vielä, että niin kuin ajallisuuden merkityshän on tällainen veteen piirretty viiva tai makuosia, että voidaan ajatella, että hyvinkin niin kuin periaatteessa lyhyet niin kuin 20 vuoden aikasarjat ja niihin perustuvat tutkimukset voi olla historiallista kriminologiaa, jos niissä huomioidaan myös esimerkiksi kontekstin muuttumisen tärkeä vaikutus. Sitten toinen tämmöinen pääkenttä tällä alueella on kriminologian oma historia. Se on hyvin eri asia tutkia sitä itse asiaa ja tutkia sitä asiaa tutkivaa tiedettä. Eli kriminologian oman historian tutkiminen on tärkeä osa tätä kenttää. Ja se on osa laajempaa tieteen historiaa, kriminologian rooli yhteiskuntatieteiden kehittymisessä ja laajimmillaan osa yhteiskuntatieteiden kehittymistä kaikkinensa. Itse olen ollut aktiivinen sekä tässä kriminologian tieteen historian tutkimuksessa että sitten tässä rikollisuuden tutkimuksessa. Ja itse asiassa kun mietin aihetta tälle luennolle, niin mietin, että ottaisinko aiheeksi kriminologian historiaa, mutta päädyin kuitenkin tähän rikollisuuden historiaan. Mutta ihan lyhyesti kuitenkin vielä kuvaan tätä omaa lähestymistapaani kriminologian historian osalta. Eli kuvattaessa kriminologian historiaa perinteinen lähestymistapa on ollut tarkastella asiaa teorioiden ja selitysmallien näkökulmasta ja on luokiteltu, että 1700-luvun klassiseen perspektiiviin nojaavat teoriat ja aikakausi ja sitten 1800-luvulta positivismi, kausaalinen selittäminen ja sen eri variantit, psykologinen, biologinen, sosiologinen kausaliteetti. Itse on lähestyessäni kriminologian historiaa omaksunut dataperspektiivin, jolloin myöskin periodisointi, eli eri aikakausien erottaminen muodostuu hieman erilaiseksi. Eli olen katsonut, miten keskeisimmät tämmöiset dataresurssit, niiden kehittäminen ja syntyminen, niiden keksiminen on vaikuttanut tieteenalan kehitykseen. Alkaen 1820-luvulta, jolloin kansallinen rikostilasto kehitettiin, ja siitä on juuri ilmestynyt tämä tuorein teokseni, josta tänään sitten en puhu, vaan puhun sitä toiseksi tuoreimmasta kirjasta. Mutta tämä kuitenkin tämmöisenä ikään kuin kentän kuvauksena, että nämä molemmat puolet on tässä historiallisen kriminologian kentässä
mukana. Ja itse asiassa pitkän aikavälin tavoitteena mulla on ollut tarkastella kriminologian historiaa ikään kuin 3 datamurroksen kautta, josta ensimmäinen on tämä rikostilaston synty ja viimeinen on rikollisuuskyselyn käyttöönotto 1930-luvulla. Siitä puuttuu vielä yksi. En tiedä, tuleeko siihen mitään, mutta tämä 1800-luvun lopussa noussut biomedikaalinen ja yksilökeskeinen perspektiivi puuttuu tästä vielä. Eli tämä on se miten itse olen sitten kontributoinut tähän kriminologian historian näkökulmaan. Tässä kohtaa mennään nyt sitten tämän luennon ikään kuin varsinaiseen pääaiheeseen, eli haluan havainnollistaa tätä itse rikollisuuden pitkän keston tutkimusta. Ja tosiaan niin kuin tässä esittelyssä todettiin, niin siinä tämä tutkimusesimerkki on pohjoismainen hanke. Muutamia ikään kuin yleisempiä reflektioita ennen kuin mennään tähän pohjoismaiseen hankkeeseen. Eli jos me ajatellaan väkivaltaa historiallisen tai pitkän keston tutkimuksen kohteena, niin itse on pitänyt hyödyllisenä hahmottaa väkivalta tällaisena jatkumona. Väkivaltan jatkumo, violence continuum on tuossa sinisessä palkissa. Ja siellä on ylimpänä tämä henkirikos, eli kuolemaan johtanut väkivalta. Ja sitten tuossa palkissa ikään kuin tuo sininen väri hälvenee ja muodostuu hieman epämääräisemmäksi se, että mitä nämä ilmiöt ovat. Onko kyse väkivallasta, onko kyse rikollisuudesta ja missä määrin ne mahdollistavat vertailua yli ajan. Eli pointti tässä ei ole ottaa kantaa siihen, että mihin väkivallan ja muun konfliktin välinen ero laitetaan, vaan todeta, että tämän väkivallan jatkumon eri puolet mahdollistaa eri tavalla historiallista tutkimusta ja toisaalta muodostaa erilaisia tutkimuskysymyksiä. Ja tosiaan tänään keskityn tähän henkirikokseen, joka muodostaa tällaisen, niin kuin kriminologit usein puhuu, kultakannan rikollisuuden mittaamisessa. Gold standard on se tavallaan klassinen termi, millä puhutaan rikollisuuden mittaamisessa henkirikollisuudesta. Siis sen takia, että sen osalta ajatellaan, että erilaiset vertailuun ja mittaamiseen liittyvät ongelmat ovat paljon pienempiä kuin muissa ilmiön aspekteissa. Piilorikollisuus ja sen tyyppiset ongelmat on pienempiä silloin, kun tutkitaan kuolemaan johtanutta väkivaltaa. Samaan hengenvetoon korostan sitä, että myös tämän muun jatkumon tutkiminen on hyvin tärkeää. Ja itse asiassa Suomessakin ja myös Krimossa on tutkittu tätä väkivallan jatkuman toista päätä. Sehän on mielenkiintoinen historiallinen kysymyksen asettelu, että mihin tuo ero väkivallan ja muiden konfliktien ja riitojen välillä asettuu ja mitkä tekijät vaikuttaa siihen, etc. Eli se on oma iso alueensa ja vaatisi oman luentonsa, jos sitä alkaisi käsitellä. Eli senkin takia keskityn tässä tähän henkirikostutkimuksen kenttään. Ja tosiaan tämä esittelyssä mainittu tutkimushanke, sen pääraportti Nordic Homicide in Deep Time on siis tutkimus, ja sitten tämä metodi tai lähestymistapa on tämä Historical Homicide Monitor. Eli raportin nimi ja sitten metodin nimi. Ja siinä hankkeessa kehitettiin molemmat toki. Ja tavoitteena vastaavasti oli sekä sisällöllisiä tavoitteita että metodologisia tavoitteita. Sisällöllisesti haluttiin tutkia henkirikollisuuden pitkän keston muutoksia teoriarelevantilla tavalla ja samalla kansainvälisesti vertaillen ja vertaileva tasonmuutostutkimus. Sitten metodologisesti haluttiin kehittää instrumentti, jolla mainitut tavoitteet voidaan toteuttaa. Eli haluttiin tuottaa standardoituja yksilötasoista ja disaggregoinnin mahdollistavaa tietoa henkirikollisuudesta. Tämä disaggregointi nyt se on varsin yksinkertainen siinä mielessä, että se tarkoittaa
sitä, että henkirikollisuus palotellaan osa-alueisiin. Sitä ei tarkastella yhtenä tavallaan klimppinä tai yksi homicide rate jollakin alueella, mikä on henkirikosriski, vaan nyansoidummin palotellaan se ilmiö osiin. Ja tosiaan tämä oli Pohjoismaiden kriminologisen yhteistyöneuvoston eli NSFK rahoittama projekti, jossa oli edustettuna oikeastaan kaikki muut Pohjoismaat paitsi Norja. Ja sille oli ominaista tälle hankkeelle se, että siinä haluttiin yhdistää historian tutkijoiden ja kriminologian ikään kuin pätevyysalueet. Ja jokaisesta maasta oli historian tutkijan ja kriminologin työpari tekemästä tutkimusta. Ja koska siinä vertailtiin sekä 1600-lukua että nykyaikaa, niin oli tavallaan välttämätöntä luoda tällainen tiimi, interdisiplinäärinen tiimi tekemään tätä tutkimusta. Ja jos nyt ajatellaan sitä, että miten voidaan tutkia 1600-luvun henkirikollisuutta, niin tämä kuva ehkä kertoo enemmän kuin 1000 sanaa niistä haasteista, että miten me voidaan luoda kvantitatiivinen ikään kuin aikasarja 1600-luvun oikeudenkäyntipöytäkirjojen avulla. Ja koko se haaste sit haluttiin tässä hankkeessa ratkoa. Nykykriminologia seuraa prospektiivisesti henkirikostasoja ja muita rikoksia. Voidaanko aikasarjat ulottaa retrospektiivisesti taaksepäin menneisyyteen? Ja se oli se ikään kuin haaste, miten se lähestymistapa ylipäätään voidaan toteuttaa. Vieläpä niin, että tiedon muuntaminen tällaisesta laadullisesta materiaalista määrälliseen muotoon olisi ikään kuin lähdeneutraalia, että eri aikakausina erityyppiset tietolähteet voisivat sitten toimia lähteinä niin, että tämä luokitteluohje tai luokittelujärjestelmä yhteismitallistaa eri aikakausien henkirikollisuuden tarkastelun juuri tälle pitkälle ajanjaksolle. Tässä on esimerkkinä tässä kuvassa otettu 1600-luvun oikeudenkäyntipöytäkirja ja 1800-luvun sanomalehtimateriaali ja 1960-luvulla keskusrikospoliisin tämmöinen vuosikertomuksen sivu. Eli kaikki ikään kuin laitetaan samaan myllyyn ja tulee yhtenäinen tietokanta. Kun sitten me lähdettiin tätä haastetta ikään kuin taklaamaan tämän menneen aikakauden osalta, niin kustakin maasta valittiin, ei koko maata, joka olisi ollut tämän hankkeen mittakaavan kannalta liian suuri, vaan hyvin niin kuin suuri tämmöinen maakuntatasoinen alue tutkittavaksi. Ja Islanti oli mukana 1900-luvun aineistolla, joten se ei ole tässä esityksessä mukana, mutta on siis datassa mukana. Ja kuten tämä kuva osoittaa, niin valitettavasti täydelliseen ajalliseen standardisointiin tai harmonisointiin ei päästy, vaan 1600-luvun aineiston ikään kuin ajalliset keskittymät on näissä 3 pääasiallisessa vertailumaassa, Tanskassa, Ruotsissa ja Suomessa, hieman erilainen. Et ideaalitilanteessa nehän olisi ollut aivan identtiset nuo ajanjaksot. Se ero johtuu tästä lähdemateriaalitilanteesta. Mutta miksi sitten 1600-luku? Tässä kuviossa on esitetty ikään kuin tämmöinen hyvin tiiviissä muodossa tehty systemaattinen katsaus aiempaan paikalliseen henkirikostutkimukseen. Eli jokainen piste tuossa kuviossa on jostakin aiemmasta tutkimuksesta peräisin oleva henkirikostaso. Ne on lähes aina siis paikallisia, kun kylä tai kaupunki on tutkittu hyvin tarkkaan ja sitten tutkittu myös väestömäärä ja sitten laskettu henkirikosten määrä 100 000 henkeä kohden. Ja me nähdään tästä muutamia kiinnostavia asioita. Ensinnäkin se, että tuolla uudella ajalla, varhaismodernilla ajalla henkirikostasot oli keskimäärin aika korkeita, tai hyvinkin korkeita saattoi olla, ja variaatio toki oli myös hyvin suurta. Ja toisaalta aiemman tutkimuksen nojalla 1600-luku oli tämmöinen ikään kuin voimakas laskun aikakausi, että Pohjoismaissa 1600-luvulla henkirikostasot alkoivat laskea.
tuossa kuviossahan on sitten 1800-luvun alussa myös tämmöinen kansallisten tilastosarjojen yhtenäinen viiva, jossa muun muassa näkyy tuo Suomen väkivallan hyökyaalto 1900-luvun alussa, johon palaan vielä tässä ennen kuin lopetan. Sitten vielä lyhyesti tästä luokittelumanuaalista, eli juuri se ohje, että miten sitä tekstimateriaalia pitää muuntaa numeriseen muotoon, niin miten se tehtiin. 3 keskeistä ikään kuin vaikutelähdettä. Ensinnäkin niin sanottu metateoria, ajatus siitä, että miksi henkirikollisuudessa voidaan ylipäätään tehdä näin pitkän ajan vertailuja. Ja sitten historiallisen kriminologian tutkimusteoria, joka keskittyy vaihtelun selittämiseen, ja laajempi empiirinen tutkimus. Ja näiltä pohjilta lähdettiin sitten pilottiaineistojen koodaukseen ja ensiversioon, ja lopulta sitten tässä itse projektissa laadittiin tämä luokitteluohje. Metateorialla tarkoitetaan sitä, että henkirikollisuudessa tutkimuksessa on viimeisten vuosikymmenten aikana nähty tarpeelliseksi korostaa sitä, että vaikka siellä on suurta variaatiota henkirikostasossa ja henkirikosten piirteissä, niin sen taustalla on tällaisia yleisinhimillisiä piirteitä, kuten kostomotiivit, pelotteen projisoiminen, retributiiviset moraalitunteet, kunniakäsitykset, materiaalisen edun saaminen ja puolustaminen ja seksuaalisuuden kontrolli. Tämä sinänsä ei selitä siis vaihtelua, vaan ikään kuin justifioi sitä, miksi henkirikollisuus erityisesti soveltuu pitkän aikavälin tutkimusperspektiivien soveltamiseen. Sitten kun selitetään sitä vaihtelua, tarvitaan kriminologian ja myös historian tutkimuksen piirissä kehitettyä tutkimusteoriaa, jotka aika pitkälle on itse asiassa samoja historian tutkimuksessa ja kriminologiassa sillä erotuksella, että niistä käytetyt termit on erilaisia. Mä olen sen takia tehnyt tämmöisen ikään kuin ehkä humoristisen vertailun. Tässä projektissa havaittiin, että me yhdistettiin historiatutkijat ja kriminologit, että meillä oli aika tavalla sama teoria ikään kuin työkalupakki vaihtelun kuvaamiseen, ainoastaan ne termit oli erilaisia, vaikkapa sivilisaatioteoria historian tutkimuksen piirissä ja sitä vastaava sosiaalisen kontrollin ja itsekontrolliteorian yhdistelmä kriminologiassa. Ja vastaavasti nämä kaikki muut kriminologian ikään kuin keskeiset vaihtelua selittävät teoriat, kontrolliteoria, disorganisaatioteoria, oppimisteoria, leimaamisteoria, paineteoria, rutiinitoimintojen teoria löytyy myös historian tutkimuksesta, mutta niillä on vähän niin kuin eri sanastot. Että oli hyödyllistä muodostaa tämmöinen interdisiplinäärinen tiimi tässäkin mielessä, että ymmärrettiin paremmin toisiamme. Mä olen halunnut tuoda esiin tätä niin kuin teoreettista pohjaa ensinnäkin sen takia, että yleensä empiirinen aineiston keruu se edellyttää tätä teoreettista perspektiiviä, ettei voi täysin epäteoreettisesti kerätä dataa erityisesti tällaisessa vertailevassa perspektiivissä, mutta myös siitä syystä, että se on halunnut korostaa sitä, että tämä OHM-perspektiivillä kerätty data on tällaista ikään kuin teoreettisesti pluralistista. Eli nyt jos meillä on vaikkapa Historical Homicide Monitorilla kerätty aineisto 1600-luvulta tai mikä tahansa iso aineisto, niin hyvin monilta teoreettisilta perspektiiveiltä tulevat tutkijat voivat ikään kuin löytää sieltä resursseja. Voit olla itsekontrolliteorian tutkija, rutiinitoimintoteorian tutkija, evolutionaarinen tutkija, gender-näkökulman tutkija. Sieltä löytyy ikään kuin sitten muuttujia, jotka operationalisoi nimenomaan sun teoreettista perspektiiviä. Ja toki voi sitten yhdistellä myös näitä eri näkökulmia. Eli kyse ei ole siitä, että tämä pohjoismainen tiimi, että sillä olisi ollut joku suosikkiteoria, että me oltiin hyvin pluralistisia ja niin kuin suvaitsevaisia siinä, että haluttiin, että myös muutkin
ja laajemmin tutkimusyhteisö voisi löytää sieltä hyödynnettävää tietoa. Ja ajatushan oli koko ajan, että kun se metodi kehitetään, niin myös muut tutkijat voisivat kerätä sen saman luokittelumanuaalin avulla dataa. Ja toki silloin on tärkeää, että se on tämmöinen pluralistinen se teoreettinen perusta siinä instrumentissa. Okei, tässä oli ikään kuin tätä ikään kuin kehitystaustaa nyt kuvattu ja tuolla jäljempänä, jos on aikaa, niin käyn vielä läpi sitten ikään kuin lähdekritiikkiä vähän tarkemminkin. Mutta tässä vaiheessa on hyvä mennä näihin ikään kuin tuloksiin. Tämä ensimmäinen kuva ei ole meidän omasta tutkimuksesta, mutta se palauttaa mieleen tämän niin kuin ison taustan tässä henkirikoskehityksessä Euroopassa. Eli niin kuin jo nähtiin tästä pohjoismaisten tutkimusten koosteesta, niin siellä on tämmöinen iso pudotus keskiajalta ja varhaismodernilta ajalta nykyhetkeen. Puhutaan homicide dropista kansainvälisissä debateissa. Tämä vasemmanpuoleinen kuva on otettu Manuel Eisnerin tutkimuksesta ja kuvaa 1200-luvulta asti eurooppalaista henkirikoskehitystä. Ja tuo katkoviiva on siis yksittäisten paikallisten tutkimusten tämmöinen keskiarvo. Ja nähdään, että henkirikostasot on laskenut niin kuin todella voimakkaasti keskiajalta ja varhaismodernilta ajalta nykyhetkeen, jossa sitten taas kehitys on tällä asteikolla sitten tasaisempaa. Tässä meidän tutkimuksessa näistä 3 Pohjoismaista saatiin tavallaan sama tulos, eli kaikilla 3 alueella, kun vertailtiin tätä varhaismodernia aikaa ja sitten nykyhetkeä, eli tätä vuosikymmentä 2007-2016, niin kaikilla alueilla oli tapahtunut tämä homicide drop. Tämä tavallaan tuottaa myös lisää tutkimukseen, koska nämä maakunta-alueet oli tässä uudessa tutkimuksessa paljon laajempia kuin tyypillisesti aikaisemmassa tutkimuksessa, eli laajoja maakuntia, ei pienempiä alueita. Nähdään voimakas henkirikosriskin romahdus Tanskassa, Ruotsissa ja Suomessa kaikkein vähiten itse asiassa. Ja noin yleisestikin ottaen Suomi oli tässä ehkä tämmöinen niin kuin outlier, että jos oli jotain ikään kuin anomalioita, niin Suomen kohdalla niitä esiintyy useammin kuin näiden 2 muun maan kohdalla. Voi johtua Suomen tämmöisestä perifeerisestä asemasta ja talouden toiminnan erilaisuudesta. Voidaan mennä siihen tarkemmin tuossa jäljempänä. Esitän ihan muutamia tällaisia ikään kuin henkirikoskomposition muutoksia pitkällä kestolla. Esimerkiksi naisuhrien ja naistekijöiden osuus on erityisesti Tanskassa ja Ruotsissa noussut samalla kun kokonaishenkirikostaso on laskenut. Suomi oli tässä tämmöinen poikkeuksellinen maa, että siellä ei ollut tapahtunut vastaavaa kehitystä, vaan tuo sukupuolijakauma oli pysynyt varsin samanlaisena. Ulkomailla syntyneet, tässä on syytä korostaa, että tämä muuttuja koodattiin niin sanotusti anakronistisesti, eli myös tuolla 1600-luvun aineistossa vaikkapa henkilö, joka oli syntynyt Helsingissä ja surmattiin Tukholmassa, oli ulkomailla syntynyt, vaikka se tietenkään ei ollut silloin ulkomaalainen, vaan oli samasta maasta kysymys. Mutta nähdään, että on ikään kuin tämmöinen heterogeenisuus henkirikosuhripopulaatiossa lisääntynyt voimakkaasti pitkällä kestolla. Heijastanee yhteiskunnan väestörakenteen muutosta tässä tarkastelussa, eikä suoranaisesti väestön ryhmien erilaisia riskejä. Alkoholi ja huumeet on aina sellainen asia, joka kiinnostaa henkirikollisuudessa ja niissä tapahtuu mielenkiintoisia muutoksia ihan nykyaikanakin. Tässä voitiin nähdä varmaan osinkin lähdekriittisen tarkastelun pohjalta ikään kuin metodiefektien seurauksena, mutta kuitenkin, että ikään kuin päihteiden rooli lisääntyi henkirikollisuudessa oikeastaan lähes kaikilla mittareilla sekä alkoholin ja huumeiden
läsnäolo. Samalla henkirikollisuus on pitkällä aikavälillä ikään kuin privatisoitunut, eli siirtynyt yksityisiin tiloihin, asuntoihin lähinnä pois julkisilta paikoilta. Se on tämmöinen iso megatrendi. Ja muutamia muita keskeisiä muutoksia oli parisuhdeväkivallan suhteellisen osuuden nousu, samoin tuntemattomien tekemien tekojen suhteellisen osuuden nousu, kostomotiivin osuuden väheneminen ja tällainen ikään kuin mustasukkaisuusmotiivin suhteellisen osuuden lisääntyminen. Varmaankin osittain sama asia, tuo parisuhdeväkivallan suhteellisen osuuden kasvu ja mustasukkaisuusmotiivin nousu. Sitten tämmöiset ikään kuin rutiinitoiminnot, se, että miten arkiset lailliset rutiinitoiminnot asettuu aikasykleihin, niin niitä tarkasteltiin aika perusteellisesti tässä tutkimushankkeessa. Ja mä nostin siitä niin kuin yhden kuvion esiin, joka itsestäni on tavallaan ehkä yksi hätkähdyttävimmistä tavallaan pitkän keston vertailusta. Eli siinä on tosiaan kaksi käyrää, jotka kuvaa tätä varhaismodernin 1600-luvun henkirikollisuutta ja toisaalta nykyhenkirikollisuutta. Ja siinä on 7 ikään kuin tarkastelupistettä, jotka on viikonpäiviä. Peak tarkoittaa sitä, että se on se päivä, jolloin tehtiin eniten henkirikoksia. Se nyt on näissä 2 aineistossa eri päivä. Eli 1600-luvulla se oli sunnuntai ja nykyhenkirikollisuus on lauantai. Kattaa siis myös lauantaina aamuyöllä tehdyt teot ja sunnuntaina aamuyöllä tehdyt teot. Ja tuo jakauman samankaltaisuus on hätkähdyttävän voimakas. Että se on ainoastaan se huippupäivä vaihtelee, mutta muuten se on samanlainen. Nyt kriminologisen tulkinnan näkökulmasta se heijastaa juuri sitä, että nämä hyvin harvinaisetkin ilmiöt, kuten väkivalta, eli ajoittuu tai asettuu ja heijastaa ikään kuin normaaleja arkirutiineja, kuten vaikkapa tätä viikonloppua tai sitä vapaapäivää. 1600-luvullahan oli vain yksi vapaapäivä, sunnuntai, ja erilaiset niin kuin juhlimiset alkoi lauantaina saunanvietosta ja muusta, ja alkoholin käyttö ja tämmöiset niin heijastui siihen, milloin oli se huippuhetki. Ja sitten vastaavasti nykyaineistossa se on vähän aikaisemmin, kun lauantaikin on vapaapäivä. Samoin toinen tämmöinen aika hätkähdyttävä, ehkä odotettukin löydös on, että aika väkivallasta kuolemaan on huomattavasti lyhyempi nykyään kuin 1600-luvun aineistoissa. Tuo sininen käyrä kuvaa tätä historiallista aineistoa, että siellä vain puolet henkirikosuhreista kuoli ensimmäisen tunnin aikana ja noin 1/5 ensimmäisen päivän aikana sen lisäksi sitten. Ja tuo sininen käyrä kulkee sitten korkeammalla, eli paljon enemmän niitä, joilla aika väkivallasta kuolemaa kesti kauemmin. Okei, jos vedetään vähän yhteen koko tuon tutkimuksen ikään kuin substanssituloksia, niin tässä on yritetty yhdellä kuviolla ikään kuin nostaa esiin tämmöisiä tiettyjä päätrendejä. Verrattuna varhaismoderniin henkirikollisuuteen, modernissa henkirikollisuudessa on suhteellisesti enemmän naisuhreja, alkoholi- ja huumesidonnaisia tapahtumia, ulkomailla syntyneitä. Se on privatisoitunut yksityisille paikoille ja läheissuhdekontekstit korostuu siinä. Ja vastaavasti naisuhrien määrä oli erityisen pieni 1600-luvun datassa, erityisesti Tanskassa ja Ruotsissa. Jos puhutaan, miten tulkitaan tätä, niin yksi sellainen ikään kuin taustalla oleva keskeinen trendi on tämä homicide drop ja se, että ikään kuin tämmöinen yleisin henkirikostyyppi, miesten välinen henkirikos, väheni voimakkaasti pitkässä tarkastelussa. Ja tietyssä mielessä ikään kuin se nykytilanne on tämmöinen residuaalinen, että siellä on jäljellä tämmöisiä niin kuin enemmän tämmöisiä marginaalisiin ryhmiin liittyviä, huono-osaisiin ryhmiin liittyviä tekoja ja toisaalta sitten parisuhdesurmia. Ja sitten tämä Suomi, Pohjois-Suomi erityisesti, joka oli tässä meidän tutkimusalueena, niin se poikkesi monessa suhteessa näistä 2 muusta alueesta. Rajamaa, tulkinta, kontrollin vähäisyys
erityyppinen taloudellinen toiminta, kaskitalous ja henkirikollisuuden rikospainotteisuus. Ja noin yleisenä johtopäätöksenä tutkimusryhmä veti ikään kuin yhteen tätä tulkintaa, että on tarpeen yhdistää tällaiset nomoteettiset selitykset, jotka viittaa esimerkiksi keskusvaltion tehostuneeseen kontrollikykyyn 1600-luvun aikana, tämä pasifikaatio- ja sivilisaation prosessi ja toisaalta paikallisemmat tekijät, jotka vaikuttavat sitten näihin ilmiöihin. Tässä oli kysymys siis tämmöisestä pitkän aikavälin isojen muutosten kuvailusta ja on halunnut sitten tuoda tähän esitykseen myös tämmöisen lyhyemmän aikavälin vaihtelun ikään kuin pohdinnan ja selittämisen ja se on myös tapa ikään kuin sit tuoda esiin sitä, että mihin tätä instrumenttia myös voidaan käyttää. Eli mikä selittää, mihin liittyy, jos henkirikollisuus hetkellisesti nousee ja sitten laskee. Ja itse pidän tätä tämmöisenä lupaavana tulevaisuuden tutkimussuuntana, jota olisi kiinnostavaa jatkaa nimenomaan tällä perspektiivillä sen takia, että tämä HHM-perspektiivi tarjoaa ikään kuin yhteismitallisen tavan aloitella osin eri henkirikospiikkejä. Että me ikään kuin opittaisiin enemmän niistä piikkien synnyistä, niiden laskuista, jos me voitaisiin analysoida niitä samanlaisella analyysikehikolla verrattuna siihen, että jokainen tutkija tekisi aivan itsenäistä työtä. Tässä 1600-luvun datassa voitiin erottaa kaksi tällaista yllättävää henkirikostason nousua. Toinen löytyi Ruotsista, joka nimettiin tämmöiseksi demobilisaatiopiikiksi. Tarkoittaa sitä, että kun 30-vuotinen sota päättyi 1648 Westfalenin rauhaan, niin Ruotsin armeija kotiutettiin. Ja itse asiassa se alue, mistä me tutkittiin, niin oli yksi tämmöisiä kotiutuksen väyliä siellä Etelä-Ruotsissa. Ja vastaavasti tämän Dag Lindströmin keräämän aineiston 2 viimeistä vuotta osoitti kohonnutta henkirikostasoa siellä noina vuosina juuri. Ja vastaavasti Suomessa oli hyvin voimakas nälänhätäpiikki 1690-luvulla. Erottui selvästi henkirikostasossa Muunarautelinin kokoomassa aineistossa. Nyt kun me käytettiin 2 eri piikkiin ikään kuin samaa analyysikehikkoa, niin se tarkoitti sitä, että me voitiin niin kuin suoraan vertailla, että minkä tyyppiset teot ikään kuin näiden piikkien aikana lisääntyi ja mitkä ei. Ja pitkälti ne oli yllättävää kyllä niin kuin samankaltaisia tekoja. Poikkeuksena tuo Suomessa on esiintynyt perheen sisäisten tekojen lisääntyminen. Eli ne, mitkä lisääntyi piikkien aikana, oli muihin rikoksiin liittyvät, ryöstöihin ja vastaaviin liittyvät teot, omaisuuden suojeluun liittyvät teot, säätyrajat ylittävät teot, yöllä tehdyt teot ja vastaavasti suhteellisesti väheni miesten väliset viikonloppuna tehdyt alkoholiehtoiset teot. Eli tämmöisinä erikoisaikoina nämä normaalit henkirikokset vähenivät suhteellisesti tai eivät nousseet ja poikkeukselliset olot loi sitten uudenlaisen rikosprofiilin. Tulkintana oli, että hallinnon kontrollikyvyn hetkellinen heikkeneminen johti siihen, että henkirikoksia tapahtui enemmän. Viittasimme anomia- ja legitimiteettiteoreettisiin tulkintoihin. Ja nyt tätä samaa perspektiiviä tavallaan voisi mielestäni soveltaa myös muihin henkirikoksen ikään kuin nopeisiin tasonmuutoksiin. Ja sen takia otin tähän tarkasteluun ikään kuin viitteellisesti mukaan myös Suomesta 2 myöhempää henkirikospiikkiä, joita ei ole siis vielä tutkittu tällä HHM-manuaalilla. Suurin niistä on tämä väkivallan hyökyaalloksi kutsuttu 1900-luvun alun voimakas henkirikostasojen nousu ja toisaalta sitten pienempi piikki 1970-luvun alun niin sanottu keskiolutpiikki. Eli nyt jos ideaalitilanne olisi olemassa, niin meillä olisi nämä muutokset analysoitu tällä HHM-perspektiivillä. Eli valitettavasti vielä mutta on muuta erillistutkimusta,
Ja kokosin tähän slaidiin sit tulkintoja tai tutkimustuloksia oikeastaan siitä, että mistä nämä Suomen henkirikospiikit 1900-luvulla aiheutui. Erityisesti Martti Lehden tutkimuksissa on todettu, että tämä 1900-luvun alun henkirikospiikki johtui kahdesta ikään kuin interaktiossa olleesta tekijästä, teollistumisen, kaupungistumisen aiheuttamasta sosiaalisen kontrollin ja sosiaalisten siteiden heikkenemisestä ja toisaalta poliittisen järjestelmän legitimiteetin romahduksesta kriisivuosina. Aseiden saatavuus siihen liittyen, suhteet, asenteet väkivaltaa kohtaan. Alkoholin kulutuksen osalta on laittanut kysymysmerkin siihen. Käänne 1930-luvulla, kieltolain lakkauttaminen, tiukentunut aselainsäädäntö, tiukentunut muu lainsäädäntö ja poliisitoiminnan tehostaminen, mahdollisia selityksiä, miksi tämä saatiin kontrolliin, tämä 1930-luvun kehitys. Varmasti myös sitten poliittisen kulttuurin ikään kuin kohentuminen 1930-luvun kuluessa, että legitimiteetti koko kansan keskuudessa suhteessa poliittiseen järjestelmään alkoi palautua 1930-luvulla. 1970-luvun keskiolutpiikki, jota itse nuorena kriminologina tutkin, niin liitin sen tähän keskiolutreformiin hyvin vahvasti, ja ihan datakin osoitti, että juuri nämä alkoholiehtoiset teot erityisesti nuorten keskuudessa lisääntyi, kun meillä 1969 yhdessä yössä lisättiin 17 000 alkoholijakelupistettä. Että semmoinen vaikuttaa yhteiskuntaan kyllä ja rutiinitoimintoihin aika paljon. Ja samalla viikonloppua laajennettiin lauantaille. Cambridgein yliopiston kriminologian professori Manuel Eisner on nostanut tämmöisen kulttuuriselityksen tälle yleiselle länsi-eurooppalaiselle henkirikostason nousulle 60-luvun lopussa, tämmöiset kulttuuriset ja normien vastaisten käsitysten lisääntyvä suosio. Et se on luultavasti kompleksinen kokonaisuus, miten henkirikospiikit ja nousukaudet yhtäkkiä syntyy. Erotuksena tästä väkivallan hyökyaallosta tämä 1970-luvun keskiolutpiikki ei tavallaan laskenut sitten 70-luvun puolivälissä, vaan pysyi pitkään samalla tasolla ennen kuin sitten 1990-luvulla alkoi uusi laskutrendi henkirikollisuudessa. Tämä oli nyt tavallaan siis se take home message tässä, että on kaksi eri tavallaan tarkastelu- tai sovellusaluetta tällä HHM-perspektiivillä. Toisaalta on tämä hyvin pitkän ajan hidas muutos ja toisaalta on tämä hyvin nopeiden muutosten disaggregointi ja pallottelu yhteismitallisella tavalla. Eli ainakin itse toivoisin, että saadaan lisää tutkimusta nimenomaan näiltä molemmilta kentiltä ja ehkä erityisesti tuo nopeiden tasonmuutosten tutkimus olisi kiinnostavaa, koska siihen näyttäisi liittyvän antina se, että voidaan myös tarkastella sitä, että miten ne saatiin päättymään ne kohonneen henkirikostason aikakaudet. Katselen tässä kelloa ja huomaan, että olen käyttänyt ehkä vähän enemmän aikaa kuin oletin ja ajattelin, että sen takia niin kuin hyvin nopeasti nämä metodologiset haasteet, tämä esitys voitaneen jättää johonkin, ainakin se on tallennettu, että ihmiset voi katsoa sitten myöhemmin tarkemmin lukea niitä, mutta jos mä nostan 1600-luvun niinkin kaukaisen menneisyyden datojen analyysistä nyt yhden tämmöisen niin kuin, ongelman esiin, niin se ongelma on se, että silloiset lähteet ei ollut kiinnostunut kausaliteetista tai ihmisten käyttäytymisen syistä, vaan ainoastaan moraalisen vastuun sälyttämisestä. Sen takia niiden asiakirjojen sisältö on aivan erilainen kuin nykyään. Sen sijaan nykyään viranomaiset mielenkiintoista kyllä sisällyttää asiakirjoihinsa hyvin paljon kausaalista tietoa. Me eletään tietynlaisessa kausaalisessa kulttuurissa, jossa virkamiehet ja poliisit ja tuomioistuimet ikään kuin hahmottaa maailmaa niin kuin sosiaalisen ja yksilötason kausaliteetin kautta. Että tässä on iso muutos niin kuin aineistolähteissä. Jos mä nostan vahvuuksista yhden esimerkin, niin mä nostaisin ehkä tuon mielenkiintoisen havainnon, että väkivallan ja kuoleman välinen aika on aikaisemmin ollut pidempi, mikä tarkoitti sitä, että
henkirikoksen uhri on voinut toimia tietolähteenä näiden asiakirjojen muodostumisessa. Eli jos henkilö on 1600-luvulla puukotettu vakavasti ja haava on tulehtunut ja hän on kuollut 2 viikon kuluttua, hän on voinut lausua asiassa. Nykyään on erittäin harvinaista, että henkirikoksen uhri ehtii lausua esitutkinnassa yhtään mitään. Se on minusta mielenkiintoinen havainto siinä mielessä, että aina ei ole niin, että tietolähteiden ikään kuin taso heikkenee kaikissa suhteissa, jos mennään taaksepäin. Voi olla joitakin tekijöitä, jotka paranee sitten taaksepäin mennään. Tämän kuvion viesti on lähinnä tuo puuttuvien tietojen määrä, että tuo on mielestäni hyödyllinen tietää, että siis tarkka ikähän puuttuu lähes aina henkirikosasioita koskevista pöytäkirjoista, että se ei kiinnostanut oikeutta. Tämä HHM-perspektiivihän on tarkoitettu ikään kuin jatkuvaksi, että sitä voi kuka tahansa käyttää ja se on vapaasti käytettävissä ja ikään kuin toivottiin, että se karttuisi ja se kehittyisi. Ja se onkin tämän ensimmäisen projektin jälkeen laajentunut. Ehkä pulmana on se, että se on laajentunut vain Suomessa. Me toivoimme, että se olisi laajemmin laajentunut muuallakin, mutta pääasiallisesti se on Suomessa laajentunut. Ja kuten nähdään, niin tällä hetkellä sen tietokannan ensimmäinen henkirikos on tehty 1346 ja viimeinen 1970 ja yli 2000 henkirikostapausta on siellä mukana. Ihan muutamia mietteitä tästä, kun lupasin reflektoida tätä niin kuin kriminaalipoliittista relevanssia, ja sen voinkin tehdä aika ytimekkäästi, koska itse olen ainakin kun olen paneutunut tähän yhteistyön historiantutkijoiden kanssa ja tähän historiallisuuden merkitykseen, niin olen itse aika tavallaan ikään kuin ehkä halunnut toppuutella sitä, että suoraan etsittäisiin historiallisista aikakausista ikään kuin osviittaa nykykriminaalipolitiikalle. Esimerkiksi me ei voida menneisyyden rangaistuskäytännöistä tai niiden vaikutuksista juurikaan tehdä johtopäätöksiä nykyaikaan, koska rangaistukset muuttuvat ja niiden vaikuttavuus voi muuttua. Väestö muuttuu, rikollisuus muuttuu, rikollisuuden syiden painopisteet vaihtelevat ja vaikuttavuus voi olla erilaista eri ihmisiä rikosryhmissä. Sen sijaan tämmöinen intensiivinen tapaustutkimus, joka tavallaan paneutuu siihen kontekstiin, niin voi jossakin tapauksessa ehkä tuottaa politiikkarelevanttia tuloksia, jolla on sitten merkitystä nykyajallekin. Viittaan siihen, mitä sanoin tästä väkivallan hyökyaallosta ja siitä keskiolut piikistä. Et ehkä jos ollaan tarpeeksi lähellä nykyaikaa ja voidaan analysoida tarkasti sitä, että miten ne saatiin hallintaan, niin sieltä voisi ehkä jotakin tämmöisiä viestejä sitten saada. Mutta lähtökohtaisesti on ehkä pyrkinyt sillä tavalla niin toppuuttelemaan, että jos halutaan arvioida nykyään käytössä olevia kriminaalipolitiikan mekanismeja, toimenpidemuotoja, niin olisi pyrittävä siihen, että käytetään mahdollisimman uusia aineistoja, mahdollisimman vahvoja tutkimusasetelmia ja arvioidaan eri vaihtoehtoja systemaattisesti ja symmetrisesti. Tähän on liittänyt tavallaan tämmöisen pienen mainoksen tästä ihan uudesta kriminaalipolitiikan oppikirjasta. Että siellä on pyritty kuvaamaan sitä, että miten ideaalisessa tilanteessa voitaisiin nykyistä kriminaalipolitiikkaa sitten arvioida. Ja olen itse käsitellyt myös omassa niin kuin muussa tutkimustoiminnassa sitä vaikuttavuutta. Ja ihan hiljattain Krimon katsauksia sarjassa koottiin yhteen tämmöisen rikoksen torjunnan arviointitutkimuksen tietokannan tuloksia. Se on kerännyt tutkimuksia vuodesta 2016 ja siellä on jo kymmeniä tutkimuksia. Ja tämä ihan tuore raportti, joka löytyy Helsingin yliopiston Helda-repositoriosta, niin kerää yhteen niitä, mikä toimii ja mikä ei. Olin itsekin mukana sen järjestelmän perustamisessa rikoksentorjuntaneuvoston tutkimusjaostossa. Eli jos kiinnostaa nykykriminaalipolitiikan vaikuttavuus, niin suosittelen, että tutustuu tähän FinPrev-tietokantaan ja sen tuloksiin, ja toki siihen oppikirjaan myös. Sitten poleemisemmin olen itse omissa blogeissani käsitellyt näitä kysymyksiä, ja ehkä suosittelen tässä yhteydessä voidaanko historiasta ottaa oppia kriminaalipolitiikalle, jonka tämmöinen kotiinviimeisviesti on ehkä sama kuin sen, jonka äsken juuri totesin, eli tiettyä varovaisuutta siinä on
siinä on syytä noudattaa ja hakea sitä evidenssipohjaa mahdollisimman uusista aineistoista. Kiitos. Toivottavasti henkirikostutkimus